Köysipuiston ohjelma valikoimaan. Noni vittu peremmälle vaan, täältä löytyy vaihtoehdot kaikille. Noni mitä sitä laitetaan, joo. Vaihtoehto yksi on kun ei löydy mistä apua, niin kannattaa kaulaansa laittaa metrilakua. Vaihtoehto 2, jos vaan haluut kuolee, niin tossa ois sulle benjihyppy vittu tulivuoreen. Vaihtoehto 3, jos masennus tosi paha on, niin laitetaan uhrista vessa kaasukamioon. Vaihtoehto 4, jos koko tili meni kasinolle, niin heitetään sut silloin junan alle, joo. Tervetuloa Köysipuiston ohjelmaan. Jos elämä on paskaa ja masentaa, niin Köysipuisto silloin avustaa. Vaihtoehto 5, kun ei parista tuu huoria, niin kokeillaanpa sulle tuosta sähkötuolia. Vaihtoehto 6, jos tilli joten näyttää miinusta, niin annetaan armahdus hallikkopiipusta. Vaihtoehto 7, jos töistä puhut lopputili, niin suoritetaan japsien perinteiden harkiri. Vaihtoehto 8, jos sulla ei ole yhtään tupakkia, niin silloin suosittelemme vittu kulakkia. Vittu joo, kulakkia kyllä. Tervetuloa Köysipuiston ohjelmaan. Jos elämä on paskaa ja masentaa, niin Köysipuisto silloin avustaa. Vaihtoehto 9, jos et haluu mennä enää duuniin, niin viedään sut Auschwitzin tuhkaussuuniin. Vaihtoehto 10, jos autos on tasajalla, niin annetaan niskalaukaus siellä itärajalla. Vaihtoehto 11, jos meni hakemukset hylkyyn, niin laitetaan sut pahtimen kansamme kyytyyn. Vaihtoehto 12, jos haluat tästä maailmasta poistua, niin toivotamme sinut peremmälle Köysipuiston. Tervetuloa Köysipuiston ohjelmaan. Jos elämä on paskaa ja masentaa, niin Köysipuisto silloin avustaa.